Hellurei! Viime videolla jo lupasin puutarhakierroksen, niin tänään mennään nyt sitten vähän käpöttelemään tänne meidän puutarhaan. Ja yhdet näköjään onkin nyt aloittanut taas aamuvilleilyt, mutta ei välitetä siitä, vaan lähdetään kierrokselle. Joo. Tämähän tosiaan silloin kun me tää paikka ostettiin, niin tää sora-alue tässä, niin tämähän oli ihan vaan siis pelkkää nurmikkoa. Mutta sitten hyvin nopeasti tajuttiin, että siitähän nyt ei tule yhtään mitään, kun tässä sen verran autoilla ajetaan, niin sehän oli sitten sellaista mutamössöä vaan ja autot vaan suti, niin päätettiin sitten vetää sorat tähän näin, niin pysyy niin kuin ihmiset, eläimet ja muutenkin tää elo tässä vähän mukavampana, kun ei tarvi sutia koko ajan menemään. Tää on nyt toiminut ihan hyvin. Nyt tosiaan seistää tässä meidän sisääntuloaukon portin edessä, niin lähdetään eteneen. Tässä tosiaan on nyt vähän tämmönen erikoinen pläjäys. Mullahan oli siis nämä ruukkusysteemit niin tuossa terassilla. Mutta koska tuo terassi pitää siis tänä vuonna öljytä, niin sit mä tajusin, että nehän on nyt sit pakko siirtää siitä muualle. Niin laittelin niitä sitten tähän vaan jonoon, että tässä kasvaa nyt erinäisiä kesäkukkia. Tossa on Goliattia ja sit siellä on tulossa tuolla takana noita tuoksuherneitä ja tän naulakkohässäkän, niin no niin just niin menee rekka, niin se on aivan katastrofaalinen tilanne. Niin naulakkohässäkän tosiaan niin dyykasin tuolta kaatopaikalta. Sami on aina niin kauhean innoissaan, kun mä aina löydän kaikkea semmoista romua, siis sellaisesta kontista, mistä saa ottaa. Niin. Mä ajattelin, että sehän on nyt oikein kiva, kun tuossa kasvaa, tai ainakin toivottavasti lähtee kasvamaan nyt paremmin toi sitruuna, kurkku ja tuoksuherne, niin siis sehän olisi niin kivan näköinen, kun se alkaisi kiipeilee tässä. Sitten jollain tapaa. Tietysti täytyy lisää sit noita tukia siihen laittaa, mutta kuitenkin. Ja sitten on erilaista kesäkukkaa, tsinnioita ja päivän kakkaroita ja yksi auringonkukkakin siellä taitaa olla. Ja sitten keijun mekot laitoin nyt tuohon konttiin kiipeilemään, kun se on niin ruman näköinen. Ne oli kans siis tuossa terassilla, että ne olisi mennyt pylvästä pitkin, mutta kun ne ei siinä nyt voi olla, niin ne päätyi nyt sitten tähän. Sitten tossa on meidän sauna ja takana toi puuliiteri. Ja tässä on nyt vaan tällainen rytökasa, kun tässä on toi terassinteko meneillään sun muita projekteja ollut, niin sittenhän on nyt sit kertynyt kaikkea tällaiset, ne lähtee jossain kohtaa sit menee siitä. Ja sitten tämä kohta. Voi hyvänen aika, siinä ensimmäisellä videolla, niin siis tämähän hienosti kaivettiin ja tää oli aivan puts clean. Nyt se on taas tän näköinen. Taas rehottaa. Niin se vaatii nyt taas sit sellaista pientä operaatioa, mutta kunhan nyt saisi sitä katetta ja sitten kun tuossa takana pitää tehdä vielä niin kuin sähkötöitä, että sitä ei voi laittaa vielä kokonaisuudessaan valmiiksi, niin sen takia tämä on nyt vähän sit viivästynyt tämä projekti tässä. Ja sitten siinä on yksi tollainen riippapihlaja ja mikä tuo nyt on, en edes tiedä, että nyt siis jos puhun aivan puuta heinää näistä kasveista tai puista, niin alle saa sitten kommentoida, että äläpäs muija nyt sekoile siellä. Niin Mutta joo, sitten jos mennään tänne, niin täällähän meillä on nyt sitten tällainen vesiaihe. Se me ollaan itse tähän tehty, että muuten siis nämä tämmöiset isommat istutusalueet, niin nämä on täällä siis aina ollut. Että niille me ei olla tehty yhtään mitään. Täällä kasvaa sellaisia vanhoja perennoja, niin ne on saanut nyt ihan rauhakseen sitten vaan olla. Mutta tässä tosiaan joo, tää vesiaihe, se tähän kaivettiin ja kiviä sitten etittiin ja hiisattiin ties mistä. Niin tässäkin oli oma hommansa, mutta nyt on vaan se ongelma, että siis tähänhän tulee tosi nopeasti levä.
kun me ei haluta mitään myrkkyjä käyttää, koska siis linnut käy tässä peseytymässä ja juomassa ja koiratkin välillä, niin tähän ei mitään kemikaaleja voi laittaa. Et nyt esimerkiksi tuossa keskellä toi suihkusysteemi, niin sehän on jo mennyt tukkoon tai noin kuukausi sitten me tää niin kuin puhistettiin. Niin se on jo tukossa ja kyllä tuolle pojallekin nyt sitten jonkinlaista eturauhasvaivaa jossain kohtaa tulee, että suihku kyllä heikkenee. Mutta täytyisi tää nyt taas sitten tyhjentää ja puhdistaa. Mut joo, tää on muuten siis ihan kiva. Ja sitten nämä kasvit, mitä tässä nyt on tässä ympärillä, niin niitä mä oon nyt sitten täältä pihalta keräillyt, että toi yksi liljahässäkkä tuolla, niin se on, minkä olen itse ostanut. Ja sitten tossakin oli joku kukka, minkä on sitten istuttanut, mutta muuten niin nämä on nyt siis ihan tässä vaan ollut. Ja sitten täällä on mun nämä istutuslaatikot. Tää on vähän tämmönen sekalainen seurakunta, että nämä on oikeastaan vaan tällaisia jämäjuttuja, mitä mä oon tänne laittanut. Että sekas on nyt maissia ja sitten siellä on viime kesästä itse kylvöytyneitä. Siis jotain kukkia, mutta en muista mitä. Ja sitten noita pioniunikon siemeniä nyt vaan siis heitin tuohon oikein runsaalla kädellä. En tiedä mitä ne nyt siitä tykkää, kun nyt istutusvälit eivät todellakaan pidä paikkaansa, mutta katsotaan jos ne siitä nyt lähtisi sitten. Ja sama täällä, niin täällä on kans itse kylvöytyneitä. Sitten laitoin tuohon pari auringonkukkaa ja sitten revon häntää. Ja sitten on joku mikä salkoruusu se nyt olikaan, mutta sitä on nyt näköjään kotilot käynyt jo vähän nakertelemassa. Ja tähän pitäisi tulla ehkä sipulia, kyllä siellä pieniä alkuin näkyy. Sitten tässä on pensastomaattia ja lehtikaalia. Ja sitten on latva-artisokkaa, pari punajuurta ja salkopapuja, vesimeloni, mutta se nyt ei viihy tuossa nyt vissiin oikein pätkääkään. Ja sielläkin on käyty nakertelemassa, että kotilo-ongelma on hurja. Ja tuhka toimii silloin, kun ei sada, mutta nyt on koko ajan niin sateista ja kylmää, niin se on aika mahdotonta niitä sillä konstilla torjua. Ja saniaisenkin uskalsin tähän siirtää, mutta se ei kyllä siis pahteesta tykkää yhtään. Tää on tosi pahteinen paikka silloin sitten, jos noi helteet iskee, niin se ei siinä oikein viihdy. Ja maksaruohokin, vaikka se nyt on tollain nahkealehtinen, niin se ihme kyllä tykkää siis niinku olla tosi niinku aurinkoisellakin paikalla. Ja siitä mä tykkään, koska siis sehän on tosi niinku kestävä myös maljakossa, että sit kun siihen tulee niitä kukkia, niin se on tosi kiva. Ja sitten tosiaan tätä vanhaa perennäpenkkiä. Nyt mä oon sitä kitkenyt kyllä aika huolella, koska tässäkin on siis vuohenputki-ongelma. Mutta annoin ne nyt huolella siis kasvaa, niin ne oli siitä nyt sit helppo kitkeä. Ja nämä on tottunut elämään sen vuohenputken kanssa, niin ei nämä ole mikään tästä nyt ottanut siis nokkiinsa siitä, että ovat nyt ihan symbioosissa niiden kanssa tässä. Ja sitten tämä poimulehti, niin se on kans siitä mä tykkään. Se on kans tosi kestävä maljakossa ja se on kivan näköinen sitten noiden kaikkien kukkien kanssa. Ja täällä on jo kukkineita unikoita ja pionit on nupullaa ja ruusuja on tulossa. Ja täällä on sitten vielä nämä isommat pionipuskat, niin ne täällä pärjäilee oikein hyvin. Ja sitten tässä nyt näkee oikein hyvin. Joku käy nyt vähän kaivuu hommissa. Itse asiassa eilen sain sen itse teosta kiinni. Ja tämähän on nyt sitten. Nyt saatiin itse teossa tää roisto kiinni. Liisa, nyt lopetat. Mamman penkkiä ei kaiveta. Pois, pois, pois. Nyt pois.
Ja sitten tästä leikkasin, ne oli tosi korkeita, niin kuin tohon jätin nyt yhden tollasen ruusutupsun. En tiedä miksi, mutta musta se oli vaan nyt jotenkin hauskaa. Niin leikkasin kaikki noin, ne oli kaikki yhtä korkeita, mutta niissä ei enää kasvanut mikään. Niin leikkasin ne kaikki pois ja sitten täällähän on jo hurjasti uusia alkuja, niin eipä niillekään nyt mitään sit sen kummempaa tapahtunut. Mutta juu. Ja sitten tässä tosiaan on toi ilmeisestikin hevoskastania. Se on nyt lopetellut siinä kukintojaan, niin se on mahtavan kokoinen puu. Mennään vaikka nyt sitten täältä takakautta. Tää on vähän tällainen pimeämpi kolkko täällä. Sitten on tällaisia vanhoja männyn kättyröitä. Et ne kun tossa nyt vielä alkaa punkea noin siemenensä, niin sitten on siitepölykyliä ihan runsaasti. Et sit aina kun tulee sellainen tuulenpuuska, niin sit oikein on semmoista niinku keltaista savua ilmassa. Et niistä lähtee sitä tosi paljon. Ja nääkin tästä leikkasin, oliko se pari vuotta sitten, niin ihan siis, että jäi vaan ne pelkät kannot, niin kyllä taas rehottaa oikein huolella. Ja tuossa ton aidan jälkeen, niin siinähän on niinku peltoa tai meitä ympäröi siis pellot. Että toi peltokin itse asiassa kuuluu meille, mutta me ollaan nyt ton maajussin annettu sitä viljellä, kun ei nyt sitä peltoa tarvita. Toki nyt joku perunapelto olisi ihan kiva, mutta kaikkea ei nyt vaan riitä. Aika ja jaksaminen, niin se on annettu nyt hänen hoteisiinsa sitten se. Ja tässä nyt en ole varma, että tää taitaa olla nyt se vihattu kurtturuusu, mutta se nyt suht hallinnassa tossa pysyy, niin saa siinä olla. Ja sitten kun tuolla on noin meidän vanhat saostuskaivot, niin se ruusu upeasti peittää ne kaivotkin siinä, niin saavat olla. Ja tohon nyt sit leikkasin tommosen yhden sortin kulkuväylän. Sekin oli kasvanut jo ihan umpeen, kun viime kesän mä tein koko kesän siis töitä. Olin koko ajan vaan ihan umpiväsynyt, niin siis mä en jaksanut tehdä täällä yhtään mitään. Niin täällä kyllä sit heti alkaa rehottaa ja oikein kunnolla, jos näistä ei pidä minkäännäköistä huolta. Ja tääkin on vähän tämmöistä sekalaista seurakuntaa. Kasvaa kaikenlaista. No täällä itse asiassa unikot on just avautunut. Nämä on kyllä niin hienoja. Mutta nehän ei kauaa hienoina pysy, että sitten varsinkin jos tulee vesisade, niin sit se on niinku plätsi ja sit se on siinä. Ja sitten jos lähdetään tänne alaspäin, niin täällä on nyt sitten pari tommoista riippapihlajaa. Niitäkin saa olla koko ajan leikkaamassa tai muuten ne on kohta sit ihan maata myöten. Et nyt mä oon tehnyt täällä siis tosi paljon nyt leikkaus- ja kitkemishommia, että vähän mahtuu täällä olemaan. Ja sitten on polttopuuvarastot siinä ja sitten tässä on kans tällainen epämääräinen hässäkkä. Nääkin sitten kukkii tässä jossain kohtaa. Ja lupineitakaan itse asiassa ei ilmeisesti enää saisi olla, mutta koska minä niistä tykkään, niin saavat tässä nyt olla. Niistä ei nyt mun mielestä ole mitään sen kummempaa harmia, niin saavat siinä ihastuttaa. Ja angervokin on siinä jo kukkinut, että tää oli tosi hieno, kun siinä oli ne isot valkoiset kukat. Mut se on nyt lopettanut
kukinnansa tältä erää. Ja täällä on sitten jo nämä raparperit. Nekin täytyisi nyt kerätä ja pilkkoa ja pistää pakkaseen. Ja omenapuitahan täällä nyt on siis niin kuin jonkun verran, mutta nekin on kaikki niin vanhoja jo, että ja itse asiassa pahan makuisia, että tää on oikeastaan niin kuin ainut omenapuu, mitä omenoita voi syödä. Näitä ei ole siis leikattu edes näitä puita, mutta muissa puissa niin ne omenat maistuu niin karmeelle ja ne on niin vanhoja, että ne kyllä niin kuin meikäläisen puolesta sais kyllä jo lähtöpassit. Ja tossa kasvaa nyt siis ihan tollaista perushumalaa. Mä oon siihen vaan nyt laittanut siis heinäseipäät. Niin siitä on tullut nyt sitten tommonen humalatolppa. Se on ihan hauskan näköinen siinä. Ja tää taitaa olla korallikanukka. Tääkin on vähän semmonen, että jos tätä ei yhtään pidä silmällä, niin sitten kun noin oksat tuosta osuu maahan, niin se alkaa tosi nopeasti sit siihen juurtumaan ja leviämään, että sitäkin pitää olla leikkaamassa siis vähän väliä. Ja siellä on yksi syreeni. Mennään sitten tänne päin. Ja tossa alla kasvaa lumimarjaa ja sen yläpuolella kirsikkapuu. Et siihen aika vaihtelevasti tulee noita kirsikoita. Mutta nyt näyttäisi olevan taas satoa tulossa. Et siinä täytyy olla tosi nopea, jos meinaa, että saa itse niinku vähänkään jotain maistaa, koska linnuthan sitten aika nopeasti ne syö kaikki. Ja sitten on pari pientä marjapuskaakin täällä. Ja edesmenneen kissamme viimeinen leposija. Sekin täytyisi nyt vähän renssata, että saisi sen nätimmän näköiseksi. Ja tosiaan niin peltoahan täällä nyt sitten on ympäri ämpäri, että silleen saa olla ihan omassa rauhassa. Ja sitten meillä menee täällä tontin takana, niin menee tämmönen kuja, että tässäkin pitää näitä kuusia leikellä, tai muuten tää kasvaa siis ihan hetkes umpeen. Nytkin saa vähän väistellä, kun täällä ruohoa leikkaa. Ja tännekin on siis istuteltu jos jonkinlaista puskaa ja pusikkoa tosi tiiviisti, että sit huomaa, että täällä nuo jotkut kuusetkin, niin ne on kyllä kärsinyt, että tääkin pitäisi jotenkin siis raivata ihan totaalisesti, niin saisi ehkä vähän niin kuin happea ja valoa noi kasvit vähän enempi. Mut joo, tämähän jatkuu nyt sitten tää kuja tonne, missä tulee noi puut vastaan. Ja siellä sitten on niinku aita lähtee tonne oikealle, mutta mennään me nyt tästä oviaukosta. Täällä tulee nyt sitten taas näitä mun istutuspenkkejä. Tää on tosi tällainen varjosa-alue, että tässä ja varsinkin toi viimeinen, niin se ei paljon valoa saa. Mut sitten täällä joo, meillä on tää terassiprojekti meneillään. Samilla vissiin lähtenyt taas vähän lapasesta tää touhu, kun tämähän on nyt semmonen yli 100 neliötä tää terassi nyt tässä, niin kyllä mahtuu polkkaamaan, jos siltä tuntuu. Oli niin hailakkaat kintut, että laitoin vähän itse ruskettavaa, niin nyt nää on täynnä tämmösiä oranssia läikkiä. Etkö ole vieläkään oppinut, että tuo ihan turhaa touhua? En oo vieläkään oppinut. Ei olisi pitänyt tehdä mitään. Se on ihan niin. Nyt mulla on tämmösiä kivoja länttejä täällä ympäriinsä. Kädetkin on ihan mustat. Mutta ei ole helppoa olla hyvän näköinen. Oho! Se on kun
rekki on valmiina, niin menee tuohon aurinkotuoliin vaan 10 tuntia grillattavaksi. Niin No mä en rusketu. Siis jaloista. ruskettuu, niin se tuu punaiseksi. En rusketu jaloista yhtään. Nytkin on kädetkin vähän tämmöiset niinku possun väriset, kun paistanut aurinko. Mitä? Vedä. Ja. Saadaan kato Liisa täältä. Se on läpi. Joo. Ja sitten erinäisiä köynnöskasveja kasvaa tossa. Et nehän menee ihan tonne kuusen ylös. Et se on itse asiassa vähän nyt tommonen niinku rytökasa. Mut mä en kauheasti uskalla niitä leikata, koska sittenhän ne ruskeat roippeet vaan jää tonne roikkumaan, jos mä rupean sitä oikein isolla kädellä kitkemään. Ja siihenhän tarvisi sit jonkun ihan nosturi, että sen saisi siistittyä. Niin se saa nyt sit olla ihan vaan tommonen. Joo. Yksi taas tuo sähläilee multien kanssa. Liisa, hei. Äläpä viittin nyt kaivaa siellä taas. Sulla on nenäkin aivan täynnä multaa. On. Nenätä aivan täynnä multaa. Ja tässä kasvaa tot samaa kultatyräkkiä, mitä oli tuolla jo aiemmin. Ja sitten sinne tulee liilioja ja sitten tämä puu, mikä on tässä, niin sehän on päärynäpuu. Siihen tulee tosi paljon aina joka vuosi päärynöitä ja ne on itse asiassa tosi hyviä. Että koirienkin mielestä. Ja sitten noin. Täällähän on nyt sitten itse kylväytynyttä salaattia. Sitten laitoin noin sitruunakurkut nyt tohon noin, mutta enpä oikein tiedä. Kun on nyt niin sateista ja kylmää, niin tuntuu, että mikään ei oikein lähde kasvamaan. Sitten siellä on sipulia ja porkkanaa ja no nyt en itse asiassa tiedä, mitä toi puukko tossa tekee, mutta onko joku yrittänyt puukottaa meikäläisen kurkut? En tiedä. Ja sitten tänne laitoin salkopapua. Niitä pitäisi nyt vähän tukea ja sitten noi salaatit tossa, niin ne on siihen nyt ihan kyllä itse kylväytynyt. Ja sielläkin on vähän porkkanaa muistaakseni, joo. Ja tänne laitoin sitten herneitä. Nekin kaipailee nyt vähän tukeani. Ja purjosipulia, mutta nehän nyt ei siis täksi vuodeksi kerkeä. Katsotaan mitä niille käy. Ja sitten tää on tosi niinku tämmönen pimeä kohta tää, että täällä on nyt sitten näitä marjapensaita, punaista ja mustaa viinimarjaa. Ja sitten nämä vanhat omenapuut. Et näistähän on nyt siis niinku ihan kuoretkin jo osasta lähtenyt, että nää vois nyt kyllä kaataa tästä ihan kokonaan pois. Nää on niinku hyvin tien päähänsä tulleeta. No mennäänpä täältä nyt sitten vaikka joo. Ja tosi paljon erilaisia puita ja pensaita tänne on vuosien mittaan istuteltu. Sehän oli siis biologian opettaja, se nainen, joka tässä asui. Kaikenlaista on. Mennään sitten tästä tonne etupuolelle. Tossa on toi mun ensimmäinen pieni kasvihuone ja sitten täällä on pari koriste omenapuuta. Tämänkin itse asiassa oikein huolella viime vuonna leikkasin, niin musta se on hauskan näköinen, kun se on tommonen vähän niin kuin pesä.
Ja täällä on nyt sitten lisää näitä istutusalueita. Tai siis näitä laatikoita. Niin näihin on laittanut nyt sitten daalioita. Mutta nekään ei nyt kovin vauhikkaasti tosta ole lähtenyt kasvuun. Ja niitä itse asiassa latvoin, mutta se meni nyt siis vähän plörinäksi se homma. Mä ajattelin, että mä saan lisää daalioita, mutta eipäs nyt niin sitten käynytkään. Ne kuoli, ne taimet. Ja tähän mä oon istuttanut nyt sitten kesäkukkia, että siellä on auringonhattua, tarhakehäkukkaa pitää lunttaa tuolta ja zinnia. Niin, toivottavasti ne sieltä lähtee nyt sitten kasvamaan. Ja täällä nyt ihan kokeilun vuoksi ajattelin, että haluan kaalit turvaan. Niin täällä on nyt sitten keräkaalia ja sitten tätä lehtikaalia. No lehtikaali täällä viihtyy. Siitä ollaan satoa jo tosi paljon kerättykin, mutta nämä kaalit ei oikein vissiin tykkää, kun täällä on niin kauhean kosteeta. Ja pari salkopapuakin tonne perimmäiseen lootaan heitin, mutta ne ei kyllä tykkää näin kosteesta. Että ja täälläkin on käyty siis nakertelemassa, vaikka yritin näillä tiilireunuksilla niin kuin suojata tänne, että tänne ei pääsis noi kotilot, mutta kyllä ne vaan nyt jotenkin on tänne päässyt taas, niin vähän siellä on käyty nakertamassa. Ja sitten on toi varastona toimiva paviljonki. Ja sitten on tää ihana, onko tämä nyt riippajalava, sateenvarjo jalava, niin tää on kyllä tosi komea. Taas menee prätkiä, niin se on niinku aivan karmeeta. Mut mennään tonne ton jalavan sisään niin sanotusti. Se on kyllä tosi hienon näköinen, että tää on vähän kuin tällaiseen niin kuin majaan tulisi. Tätäkin mä oon tässä nyt vähän yrittänyt noit kuolleet käppänöitä leikellä, mutta täytyy vielä sitten tuolla oksasahallani vähän sitten paremmin. Otetaanko vähän tänne noin niin näkevää. Mutta tää on hauskan näköinen tapaus. Sitten tulee tänne isommalle kasvihuoneelle. Täälläkin on nyt sitten tällainen kastelukontti, kun niihinhän me saadaan siis vedet sitten tuolta vanhasta kaivosta, niin ei tarvitse maksullista vettä käyttää. Niin se on ihan kätevää. Mitäs työ nyt huuatte taas? Menikö siellä nyt prätkä vai joku iso auto? Niin. Ja lisää istutuslaatikoita. Samihan teki näihin nyt sitten nämä verkot ympärille, niin noi koirullit ei pääse nyt sit näitä enää kaivamaan. Niin saa istutuksetkin olla rauhassa. Tähän laitoin porkkanaa. Niitä täytyy harvennella sitten jossain kohtaa. Tässä on latva-artisokkaa ja parit punajuuret. Tää on pelkästään punajuuria. Ne on kyllä hyvin lähtenyt kasvuun. Ja niitäkin siis ihan esikasvatin. Niin. Ja sitten tässä on pelkästään latva-artisokkaa. Ja näköjään nyt yksi salkopapukin siellä. Mutta latva-artisokkaahan mä siis on nyt sen takia vaan laittanut, kun se on kivan näköinen kukkakimpussa. Et en ole sitä koskaan maistanut, että ehkäpä nyt täytyy sitten maistaa, miltä se maistuu. Sitten on yksi mustikkapensas, sitten on purjosipuli ja sitten pari tomaattia. Toi onkin tosta nyt vähän nuupahtanut, niin täytyy laittaa sille parempi tuki. Ja sitten voidaan mennä tänne kasvihuoneeseen. Mulla onkin tässä nyt vielä ovi kiinni. Hetkinen, avaan ovet. No niin. Niin
täällä joo. Nää voi täällä siis sillä tavalla ihan hyvin. Mutta kyllä huomaa, kun on vaan niin koko ajan kosteeta ja kylmää, niin jotenkin tuntuu, että näiden kasvu on siis nyt jotenkin vaan jämähtänyt paikoilleen. Vai onko mä sit vaan liian hätäinen? En mä tiedä, mutta jotenkin tuntuu, että nämä vaatis enemmän nyt niin kuin valoa ja lämpöä. Ihan selkeästi. Mutta ehkäpä ne lämmöt ja valot sieltä sitten tulee, tai sitten on vaan liian pimeässä paikassa nyt, mutta katsotaan miten käy. Sitten tänne mä laitoin nyt tällaisen hyllyn, missä on vähän yrttejä ja vielä on esikasvatuksessakin jotakin. Joo. Mutta tomaateissa on siis paljon kukkia. Ja oli nyt siis muutamia raakileitakin tossa, mutta aika nyt jotenkin semmoista. No en tiedä onko nyt heikon olosta, mutta vähän semmoista arveluttavaa sanotaan näin. Munakoisakin kyllä kukkii jo. Joo. Ja tääkin mun mielestä on siis paprika, mutta mun mielestä tää näyttää kyllä ihan joltain jalopäänalta. Et saas nähdä, mitä siitä tulee. Tai täytyisiköhän toi ottaa ja maistaa, että onko nyt vahingossa paprikapussiin nyt sitten eksynyt jalopäänä. Täälläkin tosi paljon sitten vanhoja puita ja tämmöisiä erikoisempia havupuita. Joo. Nyt ollaan jo tosiaan täällä talon niin kuin takapihalla. Et tää on nyt sit vähän niin kuin tämmöistä metsäaluetta. Ja niinpä saa nyt sitten ollakin. Vanha maton tamppaustellinkikin on siinä. Yksi marjapuska. Sekin vähän nyt niinku heräs henkiin, kun mä sitä viime kesänä leikkasin oikein reilulla kädellä. Niin nyt kyllä näkee, että on niinku marjoja tulossa. Ja sit koirat nyt jostain syystä on ottanut tän vähän nyt semmoiseksi niin kuin arkeologiseksi kaivaustyömaaksi, että täällä kaivellaan siis ihan niin kuin urakalla menemään. Vai mitä? Ja eikä se haittaa. Sen kus kaivaa. Se on niitten semmoista niin kuin jotenkin mukavaa puuhaa. Niin en sitä nyt lähde joka käänteessä kieltämään. Täytyy vaan sit jossain kohtaa vähän noita monttuja sitten tasoitella. Mutta tässä on tosiaan sitten toi isotöyhtöangerva. Tää on jotenkin niin komea pusikko ja sellainen, että se jaksaa aina joka kesä sitten niin kuin ilahduttaa, kun tietysti alkukeväästä, niin siinä ei ole yhtään mitään. Maa on tasainen ja sitten yhtäkkiä siinä on tollain noin komea puska. Niin se on upea siinä. Toki mä joudun sitä nyt sitten harventaa, kun alkaa tätä terassia tästä öljyymään. Niin vähän joutuu karsimaan. Semmonen tää meidän puutarha nyt sit oikeastaan oli, että saa ihan mielellään korjata, jos meikäläinen on täällä nyt sitten puhunut ihan puuta heinää näistä kasveista, niin kommenttikenttään vaan viestiä tulemaan, että nyt meni vähän vikaa. Mutta joo. Jos tykkäsit videosta ja kierroksesta, niin paina peukkuja. Jos et ole tilannut kanavaa, niin laita kanava tilaukseen, niin
katsotaan sitten taas ensi kuussa, että miltä täällä näyttää. Toivon mukaan kukatkin on jo lähtenyt vähän paremmin kasvuun. Nähdään taas. Moikka!